Esittelen lännenratsastuksen Ranch Trail-lajin. Laji on kilpailulaji, jossa jäljitellään karjatilan tai ranchin työitä hevosen kanssa ja erilaisia tilanteita. Tällä kertaa rata on hyvin yksinkertainen eikä sisällä kovin vaikeita tai monimutkikkaita tehtäviä, mutta kuitenkin sellaisia, joita pystytään hyvin arvostella. Esittelen tämän radan teille sekä sanoin, piirroksen että ratsastaen kuvilla ja videolla nimenomaan ratsastajan näkökulmasta. Ensimmäinen tehtävä on sillan ylitys käynnissä ja heti siihen perään 3 käyntipuomin ylitys. Tämän jälkeen seuraa portin avaus oikealla puolella ja portin sulkeminen. Tämän lajin porttitehtävässä on erikoista se, että pyritään avaamaan portti kuvitteellisesti niin, että aidan portin toiselta puolelta karja tai ei pääsi tulemaan portista läpi, vaan hevosella suljetaan ikään kuin tuo kulkureitti siksi aikaa, kunnes portti jälleen saadaan suljettua. Seuraavaksi siirrytään ravin kautta vasempaan laukkaan kohti seuraavaa tehtävää. Seuraavassa tehtävässä ratsastajan tulee poimia vasemmalla kädellä tolpan päässä oleva vaate ja kiertää edessä oleva liikennekartio ja tulla takaisin ja tuoda tuo vaate takaisin tuohon tolpan päähän. Tästä tehtävästä siirrytään seuraavalle tehtävälle lisätyssä ravissa. Tämä tehtävä edellytti ohjien vaihtamisen kädestä toiseen ja palautin tämän tehtävän jälkeen ohjat minulle vasempaan käteen, jolla olin koko radan aloittanut sääntöjen mukaisesti. Tässä tehtävässä on tarkoitus nousta satulasta ja nostaa hevosen vasen etujalka ylös. Viimeisenä tehtävänä on taluttaa hevonen kohti pienoispuuhevosta, jättää hevonen niin sanotusti maahan sidottu eli ground tiehin ja ottaa lasso ja yrittää lassota tuo pieni puuhevonen. Lassomisen onnistuminen ei ole merkitystä, vaan lähinnä sen hevosen pysyminen paikallaan tai maltillisena tuon lassotehtävän aikana. Tuohon näkyy